Miltä se tuntuu olla tuolla järven päällä ja ajaa uimia nopeudessa? Miten hiljaa se menee? Sulla on varmaan kovasti kateisia hoteisia. Minkälaista on? Kerrotko vähän siitä toimintaa? No, kilpailu. No, mä jätän kuukausen kisaan vuodessa ja mitä väliaikana tähän harjoitellaan kovasti. Mitäs muuta? Kisa on luonteeltaan semmoinen, että jätän kolme erää. Kukin erä on 5 minuuttia ja 1 kierros. Ja kuka ekana on maalissa, niin se on voittaja. Ja sitten eri perusteella lasketaan pisteet ja sitten kokonaiskilpailu voittaja. Sitä rataa taas. Missä päin Suomea? No, lähinnä se mun mielestä keskittyy Etelä-Suomeen. Joensuussa on aika paljon. Siis Etelä-Suomessa melkein. Pääseekö vesiskolkkeiden ulkomaan? Joo, kyllä. Euroopassa se on hyvinkin levinnyt ja sanotaan, että Jenkeissähän se on tosi suosittu. Muun muassa sitten näkyy, että kisoja on kasvanut 10 maissa. Siihen kun päästään. Niin,